Hyvät kuulijat, nimeni on Timo Honkela ja minulla on ilo ja kunnia jatkaa keskustelua emeritusprofessori Tuomo Pekkasen kanssa latinan kieleen liittyvistä asioista. Eli jäimme siihen tilanteeseen, että nyt voisi olla hyvä keskustella tästä latinan kielen merkityksestä suhteessa historian ymmärtämiseen. Kyllä vaan. Euroopan varhaishistorian kannalta klassisten kielten merkitys on hyvin ratkaisevaa, sillä kaikki kirjalliset lähteet, kirjalliset dokumentit, jotka koskevat Eurooppaa varhaisimmista ajoista 800-luvulle asti, ovat latinan tai kreikankielisiä. Ja kreikankielisiä lähteitä on olemassa jo 7. vuosisadalta ennen Kristusta. Jo Homeros mainitsee kauimpana pohjoisessa asuvat kansat. Glaktofagoi abioi dikaiota toi antropoon, hän sanoi, että pohjoisessa asuivat kaikkein oikeamielisemmät kansat. Mutta 7. vuosisadalla ennen Kristusta myöskin kreikkalainen Aristeas-niminen henkilö teki matkan Kiinaan asti. Hän kirjoitti siitä matkakertomuksen, joka tosin on säilynyt vain osittain. Ja tässä matkakertomuksessa hän kuvailee eräitä Siperian, paitsi Etelä-Venäjän, myös Siperian kansoja, joista hän sai tietoja matkansa aikana. Näissä kansoissa on epäilemättä Suomen sukuisia kansoja. Sitten roomalaisaikana, kun roomalaiset keisarin ylipäällikkyydellä valloittivat Gallian, eli nykyisen Ranskan alueen, ja kun he sotivat myöskin Reinin itäpuolella asuvia germaaneja vastaan, pystymättä tosin heitä alistamaan. Meillä on paljon tietoja myöskin keski- ja välillisesti myös Itä-Euroopan kansoista. Ehkä tärkein teos on Tacituksen Germania, joka on kirjoitettu vuonna 1998 jälkeen Kristuksen. Siinä mainitaan ensimmäisen kerran fennit, eli saamelaiset ja heidän naapurinsa. On tietysti myöskin kreikkalaisia lähteitä, kuten Strabo, jolla on näitä vastaavanlaisia tietoja Keski- ja Itä-Euroopan kansoista. Näiden tietojen analysoiminen on kuitenkin aika lailla vaikeaa, koska nimet vaihtuvat. Samasta kansasta voidaan käyttää eri nimityksiä, eri kielisiä nimityksiä, niin kuin nyt suomalaiset ovat finnejä naapurikansoille lännessä. Ilmeisesti germaaninen, siis tämä saksi, ja siinäkin on eri näkökulmia riippuen siitä, mistä päin sitä aluetta kyllä katsotaan. Niin siis Ranskassa se ranskalaisten saksalaisten käyttämä nimitys Alamaa on siis Alamannien nimestä. Alamannorum on yksi Germanian alueella asuvista kansoista. Ja itse asiassa koko sana Germania, sehän on latinaa. Aivan. Germanus on puhdas latinan kielen sana, jonka roomalaiset ovat antaneet, eivät siis asukkaat sillä alueella itse käyttäneet itsestään. Onko sille tunnettu etymologia? Tai sille on olemassa tietysti tälle Germanus-sanalle. Latinan sanana se on aivan selvä. Se tarkoittaa puhdas veristä, aitoa. Aivan. Siis Germanus on lapsi, jolla on sama isä ja sama äiti. Siis Germanus Frater on siis aito veli, ei mikään äpärä. Onko niin, anteeksi, jos mä innostun nyt suoraan kysymään, että voiko tällä asialla olla jopa vain yhteys 1900-luvun historiaan? Toki on.
Toki on, se on germaaninen, rotuoppi on lähtöisin Takiluksen Germaniassa, jossa sanotaan, että nämä germaanit ovat puhdasta ja vain itsensä kantaista rotua, täysin sekoittumattomia. Tämä on Takiluksen ajatus ja nimi on latinankielinen, mutta ilmeisesti tämän alueen kansoilla oli hyvin tarkka asia pitää suku puhtaana, että perintö menisi oikeisiin käsiin eikä vieraille. Ja tämä asia on hyvin, hyvin arkaluontoinen vielä nykyisinkin. Antiikin aikana Länsi-Eurooppa oli kulkin nimellä Gallia, Keski-Eurooppa kulki nimellä Germania ja Itä-Eurooppa kulki nimellä Skyyttia tai myöhemmin Sarmaattia. Ja mikä on sitten tämä Germanian itäraja, koska germaaneja nyt antiikin käsityksen mukaan olivat vain kiinteästi asuvat maataviljelevät ihmiset, jotka eivät olleet paimentolaisia niin kuin olivat nämä Itä-Euroopan skyytolaiset ja sarmaat. Ne olivat nomadeja, jotka liikkuivat vankkureilla, olivat talvella etelässä, kesällä pohjoisempana. Aivan. Mutta siis tämä nomadiväki oli loppujen lopuksi tämmöinen yläluokka, jotka sitten elivät alaluokan, siis kiinteästi paikallaan asuvien tai eurooppalaisten maanviljelijöiden kustannuksella. Aivan. Ja tämä systeemihän on tietysti Itä-Euroopassa elänyt hyvinkin pitkään. Aivan. Muutama vuosi sitten minä Latinan kongressissa luvautuin pitämään esitelmän Germanian itärajasta. Ja järjestäjille tämä kysymys oli niin arka, että he kysyivät, eikö nimeä voitaisiin muuttaa, että antiikin Germanian itärajasta, että ei yhdistetä sitä, siihen tätä nykyistä kiistaa. Itse asiassa kansat, joita nykyisin kutsutaan baltilaisiksi ja slaavilaisiksi, sisältyvät käsitteeseen germaanit antiikin ryhmittelyn mukaan. Aivan. Mutta tätä antiikin ryhmitystä, antiikin terminologia ei pidä siirtää nykyaikaan. Niinpä, ja tämä, niin kuin, miten historiallisesti sitten tämmöinen identiteetti ja luokittelu, ryhmittely, niin se on todella mielenkiintoista ja varmasti erittäin tärkeää myös, miten eri kansanryhmät suhtautuvat itseensä ja toisiinsa ja minkälaisten luokitteluiden kautta. Niin, nämä nimien alkuperä on hyvin semmoinen delikaatti asia. Mikään kansa ei hyväksy nimellensä huonoa, halventavaa etymologiaa. Sehän on ihan selvä, että sana slaavi ja germanian saksan sklaave, ne ovat samaa sanaa. Mutta kysymys on nyt siitä, milloin tämä sana on saanut tämän orjamerkityksen. Minun käsitykseni tämä orja-alustalainen merkitys on ikivanha. Aivan. Niin antiikin lähteessä se voidaan osoittaa, mutta virallisen selityksen mukaan se olisi syntynyt vasta sitten, kun näitä slaavia tuotiin orjiksi länsimaihin. Tämä on sellainen hyvin, hyvin delikaatti asia. Ei mielellään hyväksytä sellaista historiallistakaan tietoa, joka on omalle kansalle epäedullista. Sanotaan vähemmän kunniallista. Kyllä. Esimerkiksi minä olen ollut yhteydessä venäläisiin nimistötutkijoihin ja on keskusteltu ja käyty kirjeenvaihtoa tästä slaavin nimen alkuperäistä. Ja kun minä esitin heille, että jos tämä antiikin todistusaineisto viittaa siihen, että he olivat itse asiassa bastardeja sekä rotuista kansaa, skyyttien ja sarmaattien alustalaisia, niin siellä minulle vastasi venäläinen kollegat, että eiköhän se nyt aine, että he ovat glorioosi, että eikä se nimi tarkoita, että kunniakkaita, kuuluisia. Niinpä. Nämä on semmoisia asioita, joissa on vaikea saada hyväksyntää huonolle merkitykselle. Niinpä. Ja silloin
tällaiset kulttuuriset ja kielelliset prosessit juontavat joskus ei pelkästään satojen, vaan voiko sanoa tuhansienkin vuosien kaarella? Kyllä toki näin on asia. Siis on muistettava, että tämä kansallisuuskäsite on hyvin monitahoinen. Nykyisin siis kielitieteessä puhutaan kielellisestä kansallisuudesta, toisin sanoen suomalaisiksi, ja tässä mielessä lasketaan ne, jotka puhuvat suomea. Aivan. Mutta kansallisuus voi olla myöskin poliittinen, jotka ovat saaneet Suomen kansalaisuuden, olivat he kotoisin mistä maista tahansa. Kyllä. Niin, että tämmöinen sulatusuuni, kuten Yhdysvallat tai toisaalta Sveitsi, jossa on 4 kieltä vähintään. Niin, kaikki sveitsiläisiä. Kyllä, ja hyvin vahvalla identiteetillä. Ei voida näiden nimien perusteella kovin tarkkoja johtopäätöksiä tehdä. On, tietysti se on mielenkiintoista, että Finnien nimi on niin vanha, että siis se voi olla, tai minun mielestäni on 4. esikristilliseltä vuosisadalta peräisin, jolloin täällä pohjoisessa purjehti Pyytias-niminen kreikkalainen, jonka teos on tosi säilynyt vain fragmentteina. Takituksen kuvaus Fenneistä on häneltä peräisin. Mutta fennit eli saamelaiset olivat hyvin tärkeitä turkisten tuottajia. He metsästivät, ja sitten ruotsalaiset ja suomalaiset välittivät näitä arvokkaita turkiksia eteläänpäin. Tämä tuotantoketju minun mielestäni on säilynyt ihan tänne 1900-luvulle asti. Vielä minun kouluaikana niin Tornionjoki Laaksosta myytiin turkiksia tuotajan nahkakomppanialle, joka oli Torniossa, joka välitti niitä edelleen etelään. Siitä tulee mieleen semmoinen, että tulee mieleen tuon tervan, että onko terva jotenkin, liittyykö se mitenkään sillä tavalla latinan maailmaan, tai tuleeko mieleen, onko se tuo... Siitä ei ole mainintaa tervasta, siis... Oliko jotain muita semmoisia niin kuin virtoja, jotka selvästi olisivat olleet pohjoisesta etelään, kun tietysti kristinusko ja monet tähän kulttuuriin ja osaamiseen liittyvät asiat tulivat niin kuin etelästä pohjoiseen, mutta joku sana sauna. Sauna lienee. Onko sauna muuten latinan kielen sana myös? Eiköhän se ole tullut idästä päin. Idästä päin. En tiedä, onko sen alkuperäis suomalais-ukrainalainen vai onko sen Venäjän vaikutusta. Tiedän vain, että Venäjän edesmennyt professori Igor Varros tätä asiaa käsitteli väitöskirjassaan. Roomalaisillahan oli oma saunasysteemi, jossa oli 3 osastoa. Calidarium, kuuma huone, gelidarium, semmoinen haaleampi huone, ja frigidarium, kylmä huone. Niin minä sanon, että se löylyhuone, pesuhuone ja se lumihanki tai kylmäjärvi. Tämmöinen kolmijako. Siis mielihyvää tuotti, että lämpötila vaihtui. Siis tämä roomalainen kylpylä-systeemi on kuulemani mukaan säilynyt Pohjois-Afrikassa. Eräs italialainen arkkitehti, joka oli toiminut Tunisiassa, sanoi, että siellä kuljetaan ihan niin kuin vanhat roomalaiset kuumasta kylmään ja lämpimään kalidarium, frigidarium, tepidarium. Ihmiset vaihtivat edestakaisin näissä 3 kylpylän huoneessa. No, Euroopan puolellahan on näkymissä aina roomalaisten kylpylöiden raunioita, esimerkiksi Karakallan kylpylät Roomassa tai Diokletianuksen kylpylät, eli termit keskellä Roomaa, joista Rooman pääasema, stationen termini, on nimensä saanut. Se on siis kylpyläasema, eikä ole sellaista terminissä, joka olisi sellainen päätös. Aivan. Niin kuin monet kuulevat. Kauppatavarana oli pohjoisesta etelään turkisten lisäksi meripihka, mutta sitähän ei Suomen
rannikoilla ole. Königsbergin tienoilla ja Viron rannikollahan sitä on, niin kuin joka Tallinnassa käy huomaa, ikkunat ovat ikkunoissa runsaasti meripihkakoruja. Meripihka himoittiin, kävi keisari Neron aikana, siis ensimmäisellä vuosisadalla kävi roomalainen kauppias, kävi täällä Itämeren rannalla ja toiselta valtavat määrät meripihkaa Roomaan, joilla koristettiin kokonainen amfiteatteri. Ja ymmärrettävistä syystä Baltian maat olivat tähän germaaniseen maailmaan niin kuin suorassa yhteydessä, kyllä, kun taas tämä merilähti tässä kyllä hidasti. Kyllä, siis, mutta muista kauppatavaroista ei ole tietoja. Varhaisimmassa kirjallisuudessa ei tietoja ole ollut, mutta esimerkiksi otan Olaus Magnus ja Johannes Magnus, jotka kertovat näistä Pohjolan kansoista enemmän, niin heillä on yksityiskohtaista tietoa kaikenlaisesta kaupasta, esimerkiksi Tornion markkinoista, mitä kaikkea sinne puotiin, mitä kaikkea sieltä vietiin lähinnä kalaa. Niinpä. Mutta tuon niin kuin pitkän historiallisen jatkumon tai sen kehityksen ja sen ymmärryksen kannalta, tosiaan tässä vahvistuu ymmärrys itsellekin siitä, että näiden klassisten kielten osaaminen on edelleenkin tärkeää silloin, kun halutaan ymmärtää näitä pitkiä kaaria ja sitä historiallista kehitystä. Ja sitten se, mikä mielestäni tuo tähän mielenkiintoisen lisän, on se, että kun nykyään puhutaan digitaalisista ihmistieteistä, niin näiden ihmistä ja kulttuuria, yhteiskuntaa koskevien tutkimusten osalta, niin halutaan näitä aineistolähtöisiä tutkimuksia tehdä, joissa tietokoneet ovat siellä apuvälineenä, niin silloin vaikkapa tosiaan latina ja klassinen kreikka, niin ne aineistot, jotka ovat, kuten tässä oli esillä, niitä, jotka ovat ne ydinaineistot, niin tästä näkökulmasta näiden niin sanottu louhinta, niin se itse asiassa näyttäytyy hyvinkin kiinnostavana mahdollisuutena. Kyllä tutkijalla on tällä hetkellä, kun on tietokoneet, aivan toisenlaiset mahdollisuudet. Koko antiikin latinankielinen kirjallisuus on netissä, myöskin hyvin huomattava osa keskiajan latinankielistä kirjallisuutta. Ei tarvitse lähteä kirjastosta etsimään, ja niin kuin minun piti opiskeluaikana kopioida ruutupaperille ne tärkeät kohdat ja sitten tulla kotiin kirjoittaa ne koneella. Nyt saa suoraan netistä varsinaiset auktoreiden tärkeät kohdat. Aivan. Ja silloin se mahdollistaa jotain sellaista, joka oli paljon vaivalloisempaa ja hitaampaa. Niin voi sanoa, että nykyisin voi kirjoittaa viikossa sen, mikä aikaisemmin vei vähintään kuukauden tai kaksi. Niinpä. Minkä vanhuus hidastaa, sen kone taas nopeuttaa. Niinpä. Eli tässä ollaan molemmat huomattu se, että miten nämä välineet auttavat joskus hyvinkin olennaisella tavalla. Mutta pidetään tässä pieni tauko ja jatketaan hetken päästä kolmannella osiolla. Tämä ei vielä.